Tervehdys. Se olisi sitten maaliskuun idus, joka parhaiten tunnetaan siitä, että tässä jokunen vuosi takaperin juuri maaliskuun iduksena tikari osui keisariin. Siinäkin Bruttukseni et tuu, Brutte! Tässä viime aikoina, kun on A-studioita katsellut, niin tulee kaivanneeksi niitä leppoisampia aikoja, jolloin A-studioissa käsiteltiin semmoisia kevyempiä aiheita, kuten pandemia tai ydinsota. Pandemiassa tietysti vielä sekin hyvä puoli, että se sentään kehittyy johonkin toisin kuin tämä käsillä oleva työmarkkinajumi. 1600-luvun englantilaista filosofia Thomas Hobbesia lainataksemme näyttää siltä, että olemme siirtyneet kaikkien sotaan, kaikkia vastaan, ja tämän ongelman lopulta Hobbesin maailmassa ratkaisi yhteiskuntasopimus. Saas nähdä. Mutta ei hätää, ei täällä Suomessa asia nyt sentään aivan niin sekaisin ole kuin Amerikassa, Venäjästä nyt puhumattakaan. Venäjällä tosiaan järjestetään sunnuntaina näytelmä nimeltä Presidentin vaalit, ja näytelmän suuri jännitys kohdistuu siihen, ettei vain äänestysprosentti pääse vahingossa lipsahtamaan yli 100. Moni on jo unohtanut, että tämän herra Putinin ei oikeastaan pitäisi olla edes ehdolla, mutta kun sääntöjä eli perustuslakia muutettiin kesken pelin, eli mahdollistettiin yli 2 vaalikauden menevät virkakaudet. Edellisellä kerralla Venäjällä oli vielä sen verran häpyä niin sanotusti tässä, että järjestettiin Putin hetkeksi aikaa pääministeriksi ja tilalle tämä Dmitri Medvedev, mutta ehkä nyt sentään, jos pitää valita, niin pienempi paha on sitten kuitenkin, että Putin, tai ainakin selkeämpi paha on, että Putin jatkaa sen verran erikoisia lausuntoja. Kasparin Medvedev on viime aikoina heitellyt. No, yksi jännitysmomentti on tietysti siinä, että ilmestyykö puolilta päivin sunnuntaina vaalihuoneistoille potentiaalisia Putinin vastustajia tukkimaan äänestyspaikkoja, kun se on opposition kenties, jos sitä edes on, ainoa tehokeino, minkä se on tähän yrittänyt maalailla ja kehittää. Tänään on viimeinen päivä, kun Venäjän rekisterikilvissä olevilla ajopeleillä saa ajalla Suomessa, niiden pitäisi poistua. Ja ongelma on tietysti siinä, että itärajan kautta ei pääse, koska se on kiinni. Poikkeuksiakin toki on, joten ei ehkä kannata huomenna kuitenkaan ryhtyä sellaiseen kansalaisaktivismiin, että alkaa ominpäin käräyttelemään näitä Venäjän kilvissä täällä mahdollisesti vielä liikkuvia ajoneuvoja. Jotkut ovat olleet sitä mieltä, että kansa äänesti väärin Suomen euroviisuissa, mutta se on sentään pientä Ruotsiin verrattuna, kun ruotsalaiset menivät ja valitsivat kotikisoihin Malmöhön norjalaiset kaksoset. No, on tässä tietysti Suomellakin takavuosina ollut Geir Rönning, muistaakseni 2005, jolloin sijoitukseksi tuli kunniakas välierän 17, joten onnea matkaa Ruotsi. On tietysti hyvä, että jääkiekon SM-liigan ilosanoma leviää uusille paikkakunnille, kuten nyt vaikkapa Espooseen, mutta älkää nyt herran tähden kasvattako sitä liigajoukkueen määrää kovin paljon yli 20. Nimittäin siinä tapauksessa tamperelaiset pääsevät pelaamaan playoffeja vasta juhannuksena ja Kale joutuu rakentamaan KV:ta varten Tampereelle toisenkin areenan.